Antala, pohjistaisi meille vähän tätä. No niin, eli me tehtiin tällaista kyselytutkimusta lukioiden hallinnollisesta yhdistymisestä, eli Okei, joo, toi näyttää siis tosi pahalta. Kun katsotaan että miten paljon nuo lukiolaiset vastustaa, niin näyttääkö toi nyt edes ihan niin pahalta? Toi ylipalkki, hei. Sitten on toi toinen palkki, se on jo paljon paremman näköinen, kattokaa nyt. No siellä on toi, että mikä se on, mutta se vaan todistaa, että ei nämä lukiolaiset oikein osaa ajatella. Ja sitten kun mennään näihin meidän brainstorm-tiimeihin, kattokaa nyt, tiimi 3 ja 4, ne täysin kannattaa tätä. Nämä opiskelijat, lukiolaiset, nehän on jotain 15-vuotiaita. Et eihän ne saa äänestää vielä edes kuntavaaleissa. Tyhmät lapset. No mut eiköhän se sit kuitenkin silleen ollut, että näiden lukijoiden tarina oli tässä. Mut kyllä meidän täytyy näyttää, miten paljon tää meille merkitsee ihan oikeesti. Et mä ajattelin, että meidän pitäisi tehdä sellainen muistomerkki Juseolle. Kannatan. Loppubileet tämän jälkeen. Joo, kyllä meitä tähän Semmoista tarjoaa. Tarjon. Lyseon pelinnamme ja vahva turva-aisi. On miekkamme ja kilpemme. Moi Matti, Lyseossa tuli vietettyä niin monia mukavia hetkiä. Aivan. Vanhojen tanssit olivat kyllä kohokohta. Sinun kanssasi oli niin mukava saada tanssia. Joo, niin oli. No niin, tänään voitaisiin nyt sitten tangoa vähän harjoitella. Joo, eli tango, kiihkeä tanssi. Perusaskel tosiaan on tämä tango 4. Menee näin. No niin, nyt kun on vähän sitten yksin kokeiltu, niin voidaankin lähteä parin kanssa vähän kokeilemaan näitä tangon askeleita. Joo, ja tango-otteessaan on tärkeää sitten olla niin lähellä sitä paria, että tuossa rintakehien välissä tennispallo pysyisi. Joo, eli viejä lähteekin sieltä sitten oikealla jalalla ja lady, tai siis seuraaja, lähtee sitten vasemmalla jalalla taaksepäin. Pitäisikö meidän nyt vielä kerran ottaa tästä tango 4? No joo, sehän on voinutkin jo oppilaalta vähän unohtua. Sä kuulut päivän jokaiseen, sä kuulut aamuun ja iltaan. Oot ensimmäinen aatoksissain, miete myös viimeinen. Every night in my dreams I see you, I feel you. Näkeeköhän Lyseo Olli-oravan siellä taivaassa? Olkaa hyvä. Kiitos keittäjä Helka Eerohovi. Olipas se taas mukavaa illalla Poitsun kanssa katsella, kun se söpö Olli-orava tuolla vipersi menemään. Mitäköhän se mahtaa nyt touhuta? Hei, nythän se vie lintujen talipalloja tuolla. Oho, saa pilkulleen 4. Hei, nyt mennään. Hyppiä.
punatulkku, kun se tuolla puussa syö talipalloa. Nyt loppuu Olli-orava eläminen siellä ylhäällä. Ihme jätkä. Ajatella, että oli ihan vitsillä tehty koko juttu, älä suutu! Nyt on Olli-oravalta selitykset loppu. Ai! Kuule Saki, tässä maailmassa on kahdenlaisia ihmisiä ja sitten on oravia. On voittajia, luusereita ja oravia. Sä oot luuseri. Ja voittaessa nälkä kasvaa. No niin Sirpa, tuutko tänne mun luokse? Täällä olisi tällainen orava tapaus. Voitaisiin se Olli-orava viedä tuonne Luhkaansalmen sillä toiselle puolelle. Sieltä se ei löydä enää takaisin, mutta... Tehdääs niin, Aki. Tästä tuleekin mieleeni eräs kerta Tansaniassa. Minä täällä laittaa tuon pookin tuolta päälle. Sitten siellä Tansanian pellolla oli joku 5 traktoria. Ja niitä oli itse asiassa varmaan joku 6. Sitten mä kysyin siltä, että miten siellä on niin paljon traktoreita. Niitä traktoreita oli kyllä tosi paljon. Niitä oli ehkä 8. Tapaamme vielä, Aki Holm. Ei se aina ollut myöskään pelkkää ruusulla tanssimista. Minä ajattelin, että voitais tänään yrittää G-duurin soittoa. Kaikki samaan tahtiin. Ja välillä tulee kyllä ikävä muuten ryhmiä. Ei tuu. Olihan se kyllä tuottoisaa, se kemian opettaminen tuolla lyseossa. No olihan se. Molemmat. Et jos te jätätte sen toisen laskematta, niin YTL vie teet kaikki pisteet, se menee nollille. Otetaan joku esimerkki tästä. Ymmärrätkö sinä varmasti nyt diagnoosin? Joo, mulla on flunssa. Määrään sinulle nyt tällaista lääkettä, joka on vastuun 15 €. Voi saatana! Velitsar, mä tarvin sun apua. Haluatko tähän rahaa? Tässä syntyy näitä dipoli-dipoli-sidoksia, bentseenirengas, amiiniryhmä, metyyliryhmä. Joo. No niin, Petra ja Velitsar, käykää sisään. Missä se nyt on? Onko tässä nyt kyseinen tuote? No mitäpä luulet? Maistetaas. Mitä ihmeen ainetta se oikein on? Mitä ruotsin kielen lehtorit oikein heiluvat täällä?
näköinen, että minä olen ihan pöllyissä. Hei, ne tietää varmaan siitä kaupasta. Kirsi katsoo jotenkin oudosti tolleen. Ne tietää, ne kaikki tietää. Anu tietää, Päivi tietää, Maiju tietää. Eikö hetkinen, nythän on lauantai. Ei täällä ole ketään. Onkohan tukirasti vielä auki? Ei, kyllä minun täytyy lähteä tästä kuntapyöräilemään. Muistat, kuinka aina koulupäivänkin jälkeen lähdin pyörällä kotia iltapäivän viettoon? Terve Jonne, minä lähden tästä kotia iltapäivän viettoon. Joo, minun puolesta voit kyllä lähteä. Joo. Då kom den dagen jag inte trodde fanns. Den satte verkligen kanalen ur balans. Jag trodde... Yksi Big Mac-kampunilainen, kiitos. Olkaa hyvä. Kiitos keittäjä Helka Eerohovi. En aio käydä McDonald's-ravintoloissa enää ikinä. Jonne oli oikeassa. Hello hautajaisväki. Oli aina niin mukava käydä muiden opettajien luona kylässä. Hei! Ja näin. Ja seuraavassa jaksossa olemme Mattiloiden kotona. Jyrki, elä pyrkii! Jyrki, du luktar gott. Mitä hemmettiä? Tulipas täällä kuuma. Stop what you're doing. How to pronounce this word? Hyvää huomenta, herrasväki. Tämä on Yökylässä Pirita Reinikainen. Hur mår du, Pirita? Jag kan inte svenska. Joo. No mitäs meillä on päivän ohjelmassa tänään? No, ajateltiin Jyrkin kanssa mennä ravintolaan syömään merkkipäivän kunniaksi. Oi, kuulostaa ihanalta. Meillä on tänään hääpäivä. Jyrki, muistatko monta vuotta? Jyrki? Miepä laitan meille tästä vähän musiikkia. Monilta, kysy vaik monilta. Jag är samma gamla vanliga. Vuokkorttibilar automatiska. Tänne me aina Jyrkin kanssa tulemme tärkeinä merkkipäivinä. Täällä on myös hyviä lounastarjouksia. Joo, onhan tämä viihtyisä kyllä. Oi, mitä se Tommi siellä soittelee? Voi ei, sori, minä ihan unohin. Minä tuun sinne ihan asap. Joo, meillä on siis tällä hetkellä kesken Tommin kanssa oppitunti, niin minun pitää valitettavasti tästä lähteä. Joo. Selvä. Ensi jaksossa vieraillaan sitten Petrin ja Petran luona. Länsimaiden kapitalistisen ja demokratiaan perustuva järjestelmä. Maaliskuuta 1947 Yhdysvaltain presidentti Harry S. Truman. Ahaa, sieltä Pirita nyt saapuukin. Me lähden tästä hakemaan kahvia. Niin. No niin. Elikkä siis tää Reagan on ihan pelle. Niin, elikkä sit olisi vielä tästä kylmästä sodasta ja
Kamala, kun on paljon tekstiä. Kuule, en mä teitä kehtaa kiduttaa. Pitäisikö tästä nyt lähteä kotia? Hei! Tunti loppuu 15 vaille. Pois. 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 Herätys. Toi on hyvä. Pidä auki. Okei, eli kylmässä sodassa oli jenkit ja mikä muu maa. Hei! Hei! Ihan yläaste kamaa. Huhuu! Siellä. Voinko minä mennä vessaan? Vessassa käynti kesken tunnin heikentää tuottavuutta. Nyt menee hukkaan kaikki se tuutoroiden tekemä mainostyö, joka varmasti innosti 9-luokkalaisia tulemaan kouluumme. Mennään katsomaan uskonnon oppituntia. Peremmälle vaan. Kuten klipissä näkyi, tässä on paljon uskonnollisia viitteitä. Mihin porukka on hävinnyt? Lähdetään jatkamaan seuraavaa luokkaa. Lukiossa tosiaan saatte valita, otatteko pidemmän matikan vai pidemmän eliniän odotteen. Ja vaikka kyseessä on emmentaalijuusto, niin lähtökohtaisestihan... Ai, katos! Tulkaa vaan seuraamaan. Elikkä tosiaan sitten kun näitä integraaleja ollaan laskettu tästä, voidaankin jatkaa tästä näin seuraaviin kaavoihin. Aina kun kokeessa kysyy, niin joltain kuitenkin menee pieleen, ihme juttu. Jatkokysymyksiä, joihin kuuluu esimerkiksi se, että onko emmentaali espanjalaista vai... Ja nyt voidaan käydä äikän luokassa. Ei annismeja! Ei predikaatittomia virkkeitä! Kaksoispiste! Lainausmerkki! Iso kirjain! Piste! Lainausmerkki! Ei diskretisismeja! Ei löytyä verbiä! Ei niin! Näköjään ykköset saivat ensimmäiset kirjoitustaidon vastaukset. Voidaan käydä pyörähtämässä maantiedon oppitunnilla, niin käydäänpäs Akin luokassa. Oho, no saatte tästä kuulla ensi vuonna enemmän. Nyt voidaan käydä vilkaisemassa liikuntasalia. Tervetuloa! Voinkin näyttää teille vähän tästä liikkeitä. Laitetaan vähän taustamusiikkia. Tämä liike on kukkoseisonta. Taas mennään rahan takia, ei rakkaudessa laji, vaan rahan takia. On saatava lapsille koreteksi, sillä kadut on märkiä. Tällaisia voimakuvioita tarkastellessa minä tykkään yleensä aloittaa piirtämällä kuvaajan ja joo, voitaisiin käydä nyt vähän kirjan esimerkkiä. No joo, käydään katsomassa tätä Petrin oppituntia. Heippa! Tässä on Petrin luokka. No niin, tänään käydään fuusioreaktioita läpi. Ahaa, täältä löytyykin polttoaine. Mene pois.
No niin, siitä lähtee. Joo, oli kyllä kiva. Noi Berliinin reissut opiskelijoiden kanssa oli kyllä parasta. Uskomaton päivä takana. Nyt menkäähän hotellihuoneisiin nukkumaan. Mäkin lähden tästä nyt sinne. Heitä Pekko. I never dreamed that I'd meet somebody like you. And I never dreamed that I'd lose somebody like you. Tää onkin villin näköinen. Joo, kyllä tääkin on ihan... Mitä? Eiks tää tullut jo kerran? Mikä homma tää nyt on? Hei Mikko, olin Lyseon digiavustia ennen sinua. Kohta Lyseota ei kuitenkaan enää ole, on vain Lappeenrannan lukio. Jos otat sinisen pillerin, palaat hallinnoimaan tietokoneita huoneeseesi, etkä tiedä tästä mitään. Jos sen sijaan otat punaisen pillerin, liityt vastarintaamme ja sinulle aukeaa totuus. Huomaat, että taistelua lukiosta ei ole vielä hävinnyt. Näet, kuinka Lyseo voi vielä voittaa. Heissuli veissuli miksuli. Elämme Platonin luolavertauksessa. Lappeenrannan lukio uhkaa Lyseon henkeä. Olemme Riikan kanssa ohjelmoineet sinut tällaisen ohjelman, jolla voit pelastaa Lyseon hengen. Sinun täytyy viedä se järjestelmään, ja vain sinä voit tehdä tämän, koska sinä olet digiavustaja. Kysyn nyt kuitenkin vielä, heräsikö mitään kysymyksiä, vaikka taidan tietää jo lopputuloksen. Syvä hiljaisuus. Where's all my soul sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister.